Eihän siinä sitten hyvin käynyt, että mitä me tehdään, että puretaanko me nyt tämä ensimmäinen sokkeli. Olin siinä saanut liidiä, että Ruukkiin olisi tulossa tämmöinen autotalli kautta talousrakennus. Mutta olihan siinä vaikka tämmöisiä ihan perustavanlaatuisia haasteita siinä, että muottikalustohan meillä ei ollut ollenkaan tässä vaiheessa. Päädyttiin sitten siihen, että se asiakas kyselee tutulta rakennusfirmalta sokkelimuotteja lainaa. Niin me sitten päädyttiin sitä sopimukseen ja me päästiin sinne työmaalle, niin huomattiin, että on kyllä aika heikko tämä asiakkaan hommaama muottikalusto. Pikkusen käydään rautakaupasta hakemassa tuommoista reikävannetta ja kyllä se näillä saadaan tehtyä. Ja sen kaluston kanssa meni vähän värkkäämiseksi. Eihän siinä sitten hyvin käynyt, että kyllä se oli ne 2 sokkelia, kun niiden piti olla linjassa keskenään, niin nehän heitti sitten lopulta 5 senttiä ja ovelta puuttu kolo ihan kokonaan. Sitten asiakkaan kanssa sitä käytiin läpi, että no tämmönen tästä nyt tuli, että mitä me tehdään, että puretaanko me nyt tämä ensimmäinen sokkeli. Asiakas oli erittäin ymmärtävä, niin se vaan sanoi, että kyllä meillä on niin pätevät timpurit, että kyllä ne tuohon saa talon tehtyä, vaikka nyt vähän vinosa on. Se vielä oli tietenkin sekin siinä vähän haasteena, että kun ei ollut oikein taloudellisesti paljon liikkumavaraa, niin vaikka se lopputulos oli pikkusen heikko ja huonolaatuinen, niin kuitenkin oli ne realiteetit sillä, että kyllä pitäisi saada lasku tehtyä samana iltana ja vielä rahatkin pitäisi saada samana iltana tilille, että saadaan toiminnalle edellytyksiä seuraavalle työmaalle. Niin me sitten käytiin se kipeä keskustelu siinä, että miten se on, jos mä menen tuonne sikaa-autoon ja tekaan sen laskun, niin saakko vaikka ihan saman tien sitten maksettua sen.